sen verran, että hän tavallaan runoilijana ja kirjailijana muutenkin tuotanto oli lähellä 100 teosta, mutta tavallaan nousi tällaisesta anarkistisesta omakustanne kirjailijasta koko kansan tuntemaksi runoilijaksi, joka esiintyi usein lauantai-iltaisin TV:ssä ja näin. Ja sitten vielä siitä sen verran, että Danturel tosiaan lähellä beat-runoutta, mutta se on oikeastaan sellaista puherunoutta, mikä syntyisi Tanskassa tavallaan vastineeksi 70-luvun muuten vaikealle modernistiselle runoudelle. Ja luen nyt hänen tunnetuimmasta teoksestaan Stubby-trilogiin, suurkaupunkitrilogia. Neljä runoa, josta kolme on omia suomennoksiani ja neljäs on alun perin J.K. Ihalaisen suomentama, mutta olen tehnyt siihen jonkun verran muutoksia. Ensimmäinen runo on suomennettu runosta Junkini Cafeteriet, eli narkkarikahvilassa. Narkkarikahvilassa. Siellä hän istuu. Juuri hän. Hän on narkkari. Hän pitää silmiään kärsivällisesti puoliksi kiinni. Siellä hän istuu ja kuluttaa aikaansa kylmän kahvikupposen äärellä mustassa muovituolissa, kunnes on seuraavan piikin aika, tai kenties kunnes hänen diilerinsä saapuu. Juuri hän. Voit nähdä sen hänen pupilleistaan, voit nähdä sen hänen ruumiinsa mekaanisista liikkeistä. Hänelle kellonajat määräytyvät edellisen ja seuraavan piikin mukaan. Hän varmaankin piilottaa ruiskuja sänkynsä alle, etkä pysty mitenkään kuvittelemaan, kuinka vaikeaa on olla narkomaani. Kun joutuu raahaamaan mukanaan joka paikkaan ruiskuja ja herskaa, niin kuin tupakka-askia takin taskussa, niin kuin hinttarit kantavat mukanaan vaseliinia, ja kuvittele, että joutuisit laskemaan jokaisen näkemäsi rahasumman grammoina tai pillereinä, ja siinä pörssissä hinnat liikkuvat nopeammin kuin mitä kemikaalit suonissasi, jotka maksavat päivä päivältä enemmän. Katso, miten hän istuu ja raapii itseään. Hänen ihonsa jokaista kohtaa kirvelee. Hän haluaisi juosta ulos kehostaan, jos vain voisi. Hän on laskusuhdanteessa. Hän on selvässä laskusuhdanteessa, kuumennettujen lusikoiden välissä. Ja hän tärisee liikaa, mutta ei ihan vielä. Hetken päästä hän varmaankin hiipii vessaan, koska jatkuva vessassa ravaaminen on aina yhtä noloa. Joka kerta kun tarvitsee uuden piikin, ja se on enemmän kuin paha tapa. Se on paha tapa, josta ei pääse koskaan irti. Hän on täysin kiinni pahassa tavassaan. Hän istuu ja odottaa. Hänen edessään tiskin toisella puolella tarjoilijat kuiskivat ja supisevat. Ja muut asiakkaat odottavat kiltisti jonossa makkaroitaan ja oluitaan ja kalapihvejään. Ja vilkaisevat silloin tällöin narkkariin päin. Sillä hän vain istuu siinä. Huumeaurassaan. Ja joku lukee sanomalehteä, jotkut lapsista saavat jäätelön jälkiruokaksi, ja narkkari ei liiku. Hänen silmälehtensä ovat hänen oma sanomalehtensä, hänen kielensä on hänen jäätelönsä. Ja tarjoilijan katse seuraa kahvilaa, ja kello tikittää. Hän avaa silmänsä pieneksi hetkeksi kokonaan, kuin varmistuakseen siitä, missä hän todella on, ja vain jotta ne voisi sulkea uudelleen. Hän on juuri saanut esitettyä ohjelmanumeronsa hänen päänsisäisessä huumesirkuksessa.
Hän on laskenut laskunsa siitä paljonko herskaa on jäljellä. Hän on päättänyt, että hän haluaa lopettaa nyt. Hän ei enää halua huumemuurien hän pitävän häntä pystyssä. Se on vain kalliimpaa ja vaikeampaa koko ajan, ja siihen menee kaikki hänen aikansa. Nyt loppuu. Huomenna hän aloittaa alusta. Huomenna hän menee vierotukseen. Ja juuri siksi hänellä on lupa vetää vielä yksi annos tänään kolminkertaisena. Kujakonttorin sohvalla on hetken ajan olemassa sellainen paikka, josta kukaan ei osaa uneksia. Tää on taas sitten Papa Jahmanin tekemään biittiä, ja tää on nyt semmonen, että ehkä tonne vielä tarvitsis pikkasen kaikuun, niin saadaan semmoista spookia otetta tänne muutenkin, mikä ihme haave haamulaiva, jossa kyllä on poikkeuksellisen paljon diskossa väkeä, toppaka toimii, ja tätä ulkoa muistaa, että täytyy kaivaa rannoeseen. Se pysähtyy yllättäen, kuin seisahtuva vesi. Vielä aamulla kauppakassit käsissä virrannut. Mutta ei koskaan kaukana, höyhen joen pinnalla, naakan takista pudonnut kalliolle, jolle tuuli puhaltaa samalla tavalla. Kuiskaa ikävän pimenevistä illoista, vaikka talvi vasta hieroo kuivia kasvoja, hartioilla valkeat tähdet kuin hilseet. Sydän lakkaa juoksemasta, se ei jaksa enää halata, niistä en enää palata. Hapuilla nortti huulessa kohti yön viimeistä raitiovaunua, eikä mikään pulppua, pumpun kampion jäätä ei liikuta. Surettaa vain katsella murenevia kasvoja bussikaistalta. Lentää loskaa kohti postinjakajan housuja. Laukussa mukana tutkimaton sanoma. Valinta, jonka osa on valahtaa alas luukusta. Ettei mitään tarvitsisi katua. Jättää yhtään kirjettä avaamatta. Se oli Taavolaissa, eli Sydän lakkaa juoksemasta oli sen runon nimi. Tää seuraava on tää kans Papa Jahmanin biittejä ja mun esikoiskokoelman nimikkoruno ja ainut näistä vanhemmista teksteistä. Sillä väsymys on käännettyjä kiviä, tunnustettuja syntejä, hävittyjä pelejä. Toiset kulkevat tietään, tietämättä missä se menee. Jotkut katoavat kulman taakse, koskaan itseään siellä kohtaamatta. Verhot on laskettu ikkunoiden eteen, veneet nostettu mereen.
vuodesta maalle ja päälle on pudotettu vihreä pressu. Aina me odotamme kevättä, jätämme kääntämättä avaimen ovessa. Toisinaan emme anna toisten edes kurkistaa postiluukusta sisään, vaikka pitäisi vain hipaista variksen sulkaa. Tapata muutama tähti taivaalta, kulkea kohti valoa, pelkäämättä sen paljastuvan tietokoneen näytön heijastukseksi, sillä siihen asti on kontattava. Keuhkot, kadonneet ystävät ja itseään vastaan rikotut ikkunat. On uskallettava kahlata tuntemattomien perässä vain luottaen, että kirjoitus puuren vessan seinässä on totta. Ohi kulkevat katseet kaduilla vastaamisen arvoisia. Viikkaamme puhtaat vaatteet kaappeihin, ja valhetta siinä näkemättä me haistelemme pesuaineen raikkautta. Kerromme toisillemme, kuinka hyvältä ne tuoksuvat. Täytyy jättää astiat tiskaamatta, nousta omista varjoista, hymyillä raitiovaunussa vieraalle ja hyväksyä, että puretutkin talot elävät uusissa, vanhojen kaupunkien haudoilla. Vaikka joku muu meidät aina lopulta kuoppaakin, niin itse me kuljemme reunalle asti. Kyllä se Osmo tekee synkkiä diipejä biittejä. Ja sitten viimeiseksi kaikkein ehkä uusi ralli, jota mä en ole koskaan esittänyt. Ja tää on DJ Kopian tuotantoa kanssa. Tällä ei ole minkäänlaista nimeä. Toverit, me olemme yössä, viittikerrosten katkenneiden kusiletkujen äärellä, laivatyöläisten piiskattujen mattojen lähellä. Täältä sinne matka on pitkä, taipeet hyvin voideltuja, saappaat liukkaita ja katkoluukku takonaisia. Kun on aika vaihtaa maisemaa ja putki täynnä usvaa, kapteeni, rontti auki, kalja huulilleen keskipäivää. Pian täällä tanssitaan, kotishamaanin kyykkäsavua, tähtisuhujen viatonta piirileikkiä. Makkara perunoiden loputonta pankkia, ovessa ei nimeä, ei vihaa, ei mainoksia, kiitos. Talutetaan hampaiden välissä roikkuvia totuuksia, poliisi patsaan vankatessa kumipankkua, vasten taideopiskelijoiden kasvoja, tehdään tyhjiä oluita viikkokaupalla. Muovikasseihin pussitettuja muistoja, saunan lauteilla hikipisarat, Itämeren kuorsaus, heiluttamassa haavoja, betonitalojen kohdussa lapset kantavat roskia. Voi pojat, muu pol. Tää on just semmonen kappale, jonka tahdissa... 18 reaalinen luuletus, Rida Rubla. 18 rivinen runo, rivi per euro. Kui mina saan honorari selle luuletuse eest, siis ma ostan endale 2 paari valgeid sokke. Kui mina saan palkion tästä runosta, niin ostan itselleni 2 pari valgoisia sukkia. Kun minä saan palkion tästä
runosta, niin ostan kodin makkara ja juustua kaltavan kasan kaikkia. Kun minä saan palkion tästä runosta, niin lähden Stockmannille ja ostan vähän kaikkia sitä, mitä en ole koskaan maistanut. Ja ostan itselleni kultaisen kulppafolkkarin ja kaahan sillä koko Euroopan halki suoran Välimeren rantan. Kun minä saan palkkion tosta runosta, niin lähten Nammelle ja valitsen pienen talon suuresta pihasta korkeiden mäntyjen alta. Ja kirjoitan elämästä, kuolemasta, rakkaudesta. Kun minä saan palkkion tästä runosta, niin silloin olen runoilija. Tämä on runo, mitä minulla on kielletty niin kuin Suomessa lukemasta, mutta mä teen sen sitten. Meidän isä, kesä ei ole taivas. Meidän isä, kesä ei ole taivas. Sinun nimen me ei pyhitse. Sinun riikki ei tunnut, sinun partei ei hoitnut, ja seda yhte tõelist leivakääru ei saanud me sinult mitte kunagi. Meidän isä, joka ei ole taivas, sinun nimeä me emme pyhitä. Sinun valtiota ei tullut. Sinun puolue ei voittanut, eikä sitä yhtä todellista leipäpalaa me emme saanut sinulta koskaan. Vaikka sinulla oli kaikki voima ja valta, silloin jäit sinä meille velka, niin kuin mekin. Jäimme velka sinulle, ja kun joku meistä pelastautukin kaikesta pahasta.